No niin, Aki Parviainen, huomenna on sitten valmennettavasi Antti Ruuskasen iso päivä. Mitä odotat tuosta keihäsfinaalista? No, finaalista varmaan tulee tosi tiukka ja tasainen. Mutta Antti kohdalta oota kyllä, että kauden paras syntys ja sitä kautta mahdollisimman hyvä tulos sijoituksessa. Minkälaista heittoa vaaditaan mitallin tai kultaan? No kyllä me veikkaan, että kultaa vaaditaan 28 metriä tai sitä enemmän. Ja mitalli ehkä joku 85, niin voi riittää. Ketkä ovat suurimmat kultasuosikit täällä? No kyllä se on Pitkämäen Tero ja sekin Vese. Onko ketkä siellä jokerikortteja tuossa 12 miehen pakassa, jotka voivat ihan mustina hevosina yllättää? No minä luulen, että tämä Egyptin kaveri nimeä en nyt muista, mutta se voi olla. Ja sitten Julius Jeko kenialainen, että siinä voi olla kaksi. Joo. Tuupovaarasta sait tänne Ruuskaselle uudet kengät, tai uuden kengän, tukijalan kengän. Kerrotko siitä? No joo, Antilla on ollut varpaiden kanssa ongelmia, että se kenkä on liian ahdas. Ja sitten vein Koulisen Martille suutarille heittopiikkarit ja pyysin, että voisitko vähän tehdä näille jotain, että tulisi pikkusen enemmän tilaa sinne kärkeen. Ja niinhän se oli tehnyt ja kysyi sitten hintaa, että paljonko maksaa. Sanoin, että ei maksa mitään, hän sponsoroi. Sekin vielä. Hyvä, Tuupovaaran suutarin kengillä mennään. Kyllä. Kiitos.